Jolletti kagoon. Elää Joel! Joel! Mitäkö sä lähetät? Oi kun pedas pinnata. Vittua Joel! No hienoa! Miks? Mikä vittu niinku... Ois voitu niinku opetella niinku se on kiva ja kilpaa eikä niinku vittu mennä vaan romuurallia tähän. Niinku mikä vittu... Mitä sä teet? Se on hirmu lihaava se sun. Ei tää kaasua voi laittaa yhtään! Sinne meni vittu... Kenet mä laittoin seinään? Box. Box. Are you alright? Engine off, engine off. Kato likiks 8 sekunniksi puhelinta, kun on TikTok. Voi vittu! Caution, caution. Kiitti vaan siitä, hei. Kuka se oli? Kuka se oli, Joel? Sinä olit siinä takana, sinä sen näit. Safety cars just been deployed due to build-up of debris on the track. Olitko se sinä? Ei. Max! Ei tule siihen! Ei tänne päin! Max! Lopeta! Max! Paljon. 1.31.5. 1.31.001. Vitu trai. Illegal maneuver, cede that position or will receive a penalty. Onnistunut. Noniin! Pojat sitten mennä. Ihan uskomaton lähtö, huomaa että on vittu gameri.